jenkkiräppi vuosista asti toi keskustelu siitä Ameksin väristä, niin minkä värinen Ameksi on tiihänsä? No kyllä, kyllä se on housujen väri. Aivan. Kyllä se on. Joo, kyllä toi on ihan hassu läppä sinänsä, minkä heitit, että silloin joskus kuuli Jay-Zin räppäävän mustasta kortista ja kiinnostui, että mikähän tää on. Ja kyllä se ihan hyvin toimii ja toimittaa ja palvelu pelaa.